tapahtui. Älkää hylätkö mua, vaikka menee yli 45 minuuttia. Mitä? Älkää hylätkö mua, vaikka menee säännön rajan yli. No eiköhän sieltä löydy. Anna mennä vaan. Ei oo paljon enää. Joo. Joo. Turhi kaatumisia ja pyörä niinku katolle motkerta eka kerta varsinkin. Meni aikaa siinä ainakin. Anna mennä vaan, kyllä siitä hyvä tulee. Joo, menee vähän parempi. Hyvä pito tässä mäessä kyllä. Hyvä pito näissä. Thank you.
Tee mies. Tai tee kuin.